Kyllä mä sanoisin, että Vähän haiskahtaa nimittäin siltä, että siellähän se on! Siellähän se on! Ei tasana monta senttiä maalin puolella! Kiekko karkaa ja nyt olisi käynyt paikka Puistola. Parkkola menee maalin eteen, Puistola! Morjesta pyytää! Mikä laukaus! Laukoo, siitä torjunta eteen! Ja irtokiekko painaa Tolondel! Se putoaa lapaan kuin karkki suuhun ja 2-0! Pistä maalin eteen! Ihana maali! Ihana syöttö! Ja Alexander Bergholm! Ketsuppi puusta voidaan puhua! Helenius! Ei muuta kuin haastona nappia pohjaan. Viivasta liike ja Kosta Helenius yhden käden